Vanhempana voi opettaa tunnetaitoja ihan joka ikinen päivä ihan joka ikisessä arkisessa asiassa ja sitä oikeastaan tehdäänkin ihan vauvasta saakka. Eli me sanotetaan vanhempina ja aikuisina jo niille pienille lapsille ja vauvoille tunteita, että hei et sua väsyttää ja nyt sua harmittaa ja se tuli tästä varmaan tosi surulliseksi. Ja ja, ja olisitpäs iloinen tai innostunut. Eli kaikki tämä tämmöinen sanottaminen ja tunnistaminen ja sen lapsen tunteiden huomaaminen. Ja tunnettaidoista oikeastaan tärkeintä on se, että miten mä olisin toisen kanssa mun tunteiden kohdalla. Ja meidän on yleensä helppo olla näiden mukavien tunteiden kohdalla kyllä muiden kanssa, mutta et miten jakaa toiselle myös pettymystä, häpeää, suuttumusta, raivoa nolostumista, eli miten mä olisin toisen kanssa näissäkin tunteissa ja, ja miten sitten toisaalta hillitä myös käytöstä tarvittaessa. Näitä voi vanhempi opettaa koko ajan.